Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Hogwarts Legacy pariin. Ja tänä päivänä jatkamme matkaa täältä. Kävin tuolla keittelemässä 6 kappaletta meille selviytymispotioneita tai hardsporttia. Ei mitään selviytymispotioneita, vaan ihan sitä perus hardsporttia, että saadaan ukkoa hiilattua. That was an interesting class. Thanks to you. It wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp wasn't happy. Leave me out of your grand plans next time. Sorry to hear that. Hopefully he's already forgotten about it. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Okay, selvä. Varmaan räjähtää pian tuo se kattila. Mut joo, nyt lähdetään täältä helekkariin niin sanotusti suoraan pois ja ruvetaan miettimään sitten, että mitäs me seuraavaksi tehtäis. Varmaan jotain tehtävää taas lähdetään kattelemaan, mitä meillä täällä on. Toi mustako tarkoittaa sitä, että tälläko alueella on joku tehtävä? Ei se tarkoita sitä. Vai onko se onko toi musta se alue, missä mä olen? Ei. Täällä on taas jännästi, että se ei taaskaan näytä mulle sitä tehtävää, missä mulla, tai mikä mulla olisi niinku tehtävänä. Tai jotain muuta vastaavaa, mä en oikein tiedä. Meet with Natty. Sehän se olisi se mun tehtävä, mutta mistä mä löydän sen? Eikö se on tossa? Joo, toi noin, träkätään. Mennään seuraavaksi katsoa Nattyä. Jotta mitä Nätille kuuluu. Natty Onai in Lower Hogsfield. Eikö se ollut jotain puhetta että voitaisiin lähteä jokin muualle? En mä muista enää. Oliko sellaista jotain juttua? No, se nähdä. Totta kyllä Mä olen ihan samaa mieltä. Turpa kiinni. Tonnikalapurkit sinne huutelevat keskenänsä. Mä haluan oikeesti sen luudan. Wow, okei. Täällä on tämmönen puuta. Miksi vitus mä juoksen niin kuin koko ajan kauemmas? No, ehkä mä juoksen täältä jostain sitten. Lähden kiertämään tätä pihan kautta. Toisaalta tässä nyt näkee tätä piha-aluettakin vähän, kun juoksentelee täältä, vaikka nyt tiedän, onko tämä ajankäytöllisesti mitenkään järkevää. Onko tää se Hagridin mökki? Eikä se ton näköisessä tönös ainakin mun muistaakseni asusti, mutta saatan olla väärässä. Niin ja täältähän voisi saada kerättyä jotakin hienoja luonnonoikkukamoja. Jos sais. Tuolla on ainakin jotakin. En mä tiedä mitä toi on. Tuolla on jotain kristalleja. Mitähän sille pitäisi tehdä? Ei ainakaan noin. Okei, toi toimii. Moonstone. Wow. Näistä kuuluu näistä taioista niin hienot tähän tommoset mielettömät jysäytykset. Okei. Siitä saatiin niitä kerättyä, olisiko täällä mitään muuta. Mä tiedän tosi mitä tuolla Moonstoneilla tekee, kai se saadaan johonkin. Sitten täältä löytyy tällaisia matoja. Matoja tosiaankin, kun noita, mitä noin nyt on. Katokas. Haha! Joku rahat on levinnyt tänne, varmaan harmittaa. Hehehe. No, mun pitäis päästä edelleenkin tuonne toiselle puolelle. Kuka täällä on? Ai, no noi sienet. Mä ajattelin, että mikä vitsi täällä. Tää on niinku, joku kävelis tosi lähellä jossain, mutta missään ei näy ketään. Pitääköhän mun kiertää tonne ylös jostain? Pitää varmaan. Mä luulisin, että sieltä saattaisi jopa mennäkin jonkinmoille reitti. Ehkäpä. Tai sitten me ollaan jossain kuolemanloukussa, jossain
vittu niin ylhäällä pian, että ei päästä täältä mihinkään muualle, kun otetaan siitä tommoset chienet ja jatketaan matkaa. Kun ei tiedä vieläkään, mitä mä näillä kärpäsiä teen. Mun taskut täynnä kärpäsiä, niin mä luulisin, että kyllä tätä jostain menee varmaan. Jos ei muuta, niin ainakin tästä on saatu kerättyä sitten jotain moonstoneja ja jotain muuta mukavaa. Moro! Pavelio. Mitä kuuluu? Ei mitään. Se ei puhunut mitään. Mä ajattelin, että väkisinhän sen on pakko puhua jotain. Oi oi, mikä arkku! Haik Society Fedora! Löysin jonkun tönön. Pöllötupa. Täällä on pöllöjä niin vaan perkeleesti. Joka orrella pönöttää joku. Ai, tää on oikeesti joku pöllötupa. Vitsi, jos tällä rupeaa rähisemään, niin tulis varmaan kipiää. Mä vähän luulen näin. Täytyykö sanoa, että mä kyllä lähdin ihan väärää reittiä. Voi saakeli, nyt mä oon kyllä oikeesti kaukana. No ei se paljon auta, mennään sitten. Yritetään löytää sinne nyt jotenkin. Toisaalta kyllä mä nyt pystyisin vetämään tosta niinku skippauksekin, mutta se taas se, että tätä löytyy tavaraa ja on niinku ihan hauska tutkia tätä aluetta, niin toisaalta se vähän niinku kiehtoo. Mutta sitten, oi. Nyt melkein kävi Potterille huonosti, tai ei, kun Simolle. Mene siitä alas nyt vaan, eikä kuin. Ainakin päästiin nyt tälle sillalle, millekä mä yritin päästä jo ennemmin. Kyllä me varmaan täältä päästään sinne, sen tytön työ. Luulisin. Jotain kautta. Mennäänkö täällä ruveta ukkostaan? Jau! Täällä tulee yö. Täällä rupeaa tulemaan myöhä. Mutta onneksi on turkki päällä. Vai olisiko tämä enemmänkin sellainen Hagridin mökin näköinen tönö? Pääseekö tänne sisään? Mitä tähän löytyy vaikka ja mitä heti? Heti 60 löytyi tosta. Sieltä löytyy pottu. Nice. Oliko muuta? Ei. I shouldn't investigate. Eikö se sanoo se niin? Mitä? Mutta onko täällä mitään sitten? Revelio. Sanoukseni, että I should investigate vai I shouldn't investigate? Mun mielestä sanoo shouldn't investigate. Täällä on jotain. Ai ei, onks täällä joku luola? Mitä täällä on? Okei. What is this? Incendio. Tuo syttyy ainakin palamaan. Mä epäilen, että toi pitäisi saada jotenkin mullisteltua tuohon. Kuinkahan mä sen saan? Se pitäisi saada varmaan tähän päälle jotenkin. Incendio. Accio. Revelio. Vanha velho! Nyt saan näti hieman odottaa vuoroansa, nyt ei kerkeä, koska nyt on pakko tehdä tällaisia tosi sepän hommia. Täältähän löytyy pinstriped scarf. Ah, nice. Se voi olla ihan kivan näköinen verrattuna tuohon mun nykyiseen. Mikä se oli? Headwear. Niin mä löysin tännekin jonkun uuden
Ei. En, siis mun mielestä nämä lakit on ihan kauheita. Antoiko tää mitään niin kun... Joo, antaisin jotain pointsia. No ne. Sai tommosen. Rebellion. Onkos täällä muuta? Ei, oliks täs oikeesti kaikki? Kaiken tuon vaivan, kun mä näin tuon scarfin takia. No, ei se mitään. Löytyy täältä jotain tämmösiä sieniäkin. Ja näitä etanoja. Mä olen varma, että mä tarvitsen näitä johonkin. Mä kerään kaikki tästä rannalla. Hey, what is this? Rebellion. Entä jos? Akion. Tuon pyörittää tää. Rebellion. Ahaa, sitä ei saa siis pyörittää tähän. Tässä on joku muu juttu. Mutta mikä juttu tässä sitten on? Incendio. Niin sitä en tiedä. Koska toi palikka ei tohon nyt toimenu. Niin siellä on pakko toimia joku muu juttu. Ahaa, täällä on joku juopotellu. Jännää. Mikäs tuolla? Raha. Jonkun rahapussi. Tää yllättävän paljon niinku ihmiset hukannut tähän maailmaan rahaa, kun sitä löytyy niinku aina sieltä sun täältä ja tuolta. No, eipä sille mitään mahdu, se on semmoista. Joo, lähdetään kattoo sitä nätiä. Mitä sillä oli mielessä? Ukko kävelee niinku paskat housussa. No on tietysti vähän ilkeä kävellä märillä housuilla, mutta siltikin. Taas joku niinku... Onks tää taas? Ahaa, täällä on taas sieniä vaikka muille jakaa. Joo, en. Minä tarvitsen kaikki sienet. It is good to see you, my friend. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Ah, they want something they I found. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Mm-hmm. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to.
I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, okay. I am here if you need me. Thank you, Natty. Okay, let's see. Be on your guard. You can't imagine how inconvenient travel was. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Aha. Siellä on joku meneillänsä, mutta täällä on kans luuttia ja kaikkia sun muuta, niin mä kerkiän varmaan vähän ensiksi tehdä kaikkia muuta. But mommy, mitä nyt tapahtuu? I don't have time. Mitä mä vedin? I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, mommy. They're beautiful. These horses with wings. Oh, that's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Now, why don't you do some more drawings for me? Hmm? Joo, tehkää vaan jotain piirustuksia, mä teen jotain muuta. Mun täs keksiä toi, että mitenkään noita kaikkia pystyy unlockkaamaan noita ovia. Tätä löytyy. Ah, mä löysin uuden sauvan pään. Selvä, selvä. Tuolta löytyy joku. Rahasäkki. Taas oli niinku säkeissä rahaa. Tää on niinku hyvinkin kätevää. Tääkö myy jotakin? What do you sell here? Hello. I'm Jalal Sami and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you have for sale? Katsotaas mitä se myy. Onko sillä mitään järkevää? What can I help you with today? Se myi näitä samoja. Aika paljon mä niinku on tiedannut rahaa. Pystykö mä myymään tälle noin? Mä en pysty myymään muuta kuin näitä mun tämmösiä kamoja, mutta mä en pysty niinkun. Hope to see you again sometime. Joo, en varmasti tuu enää. Oli tympeä juttu. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Mikäs tämä on? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. Oh, I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Uh-huh. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me. Struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Uh-huh. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Joo. It was nice meeting you. Mennäänpäs käymään goblin campilla sitten. Ei sinne pitkä matkaa. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. What? Oh yes. Not my fault you're a deadly great spider. Parit spaidukat tuli siinä värättyä hengiltä. Mut joo, lähdetään tsiikailemaan Goblin Campille. Mikä siellä on meisinkin. Tässä on niinku omalla tavallaansa vähän niinku. Hei, mitäs täällä on? Täältä löytyy tätä kiveä. Mitä ehkä mahdollisesti jossain kohtaa tarvitsee. Tuoltakin löytyy jonkun fyrkat. Mikä? Täällä on joku jännä ääni. Ahaa. Incendio! Help! Vai! Vittu!
vittu kun mä pelästyin, hyi saatana! Huu! Nyt täytyy sanoa, että mä pelästyin nyt oikeesti niinku todella lujaa. Ah, meni varmaan olokapää vittu sijoltaansa. Hyi! Hyi, nyt oli paha. Nyt oli oikeesti paha. Mä en voinut käsittää, että toi niinku hyökkää jostain toi tyyppi. Jesus. What is this place? Revelio. Täältä löytyy tämmönen. Sitten... Okei. Okay. Tää ole. Noi spaidukat on illeseitä. Minun piti jotain noita, niinku noita väistöliikkeitä tehdä siihen johonkin juttuun. Johonkin tehtävähän tai siihen S-segmenttiin mun muistaakseni. Tai jotain semmoista. Mä mieluusti menisin kyllä tietä pitkin. Vaikka tää aika rähinäksi menikin. Tulee jotenkin semmonen vovimainen fiilis yhtäkkiä. What the fuck? Okei. Okay. Täällä on jotain muutakin. Täällä on jotain helvetin puhveleita. Past the ruins. I'm on the right track. No ei nuo vissiin piittaa meikäläisestä mitään. Noi tyypit. Moro. Past the ruins. Mä rupien olemaan jo todella kaukana jossain. Vähän tekis mieli ottaa noin. An encampment. This must be. You fired out. Where is the pop gate? Stop avoiding me. No. No. You think you're so clever. Okay. No! Yeah. Blah! You only have Ranrock to blame. Okay. Se mulla ei ole mennyt yhtään HP:ta, mä olen aika kova tässä. Mut joo, hei! Se oli se yksi tehtävä. Mistäs mä näen sen? Se oli se S-segmentti. Niin täällä. Niin tuossa on successful avoid enemy attacks by dodging. Dodge rolling 8/10. Elikkä vielä pitää vähän dodgetta rollaamalla. Ennen kuin voi Revelio tehdä mitään muuta. Looks as if there's more than one way to enter. Arn will regret not joining us. He doesn't come. Se lähti aika nopeasti, se trolli. Tehdä lentää jotakin lautoja. Revelio. Voisi tulla muita. Joo, täällä on intruder! Meinaatko, jotta tuut mua lyömään vai? Sitten siellä on seuraava. Mitä nää nössöt oikein on? You won't stop me.
your spells glance off of me. Ui saakeli! Nyt lähdetään vähän... Wow! Nyt katsotaan pikkusen tätä juomakulttuuria. Siitä lähti ensimmäinen. Jaha! Tuolla on tommonen pieni. Oi oi oi, väärä nappula! Protego! I will make you pay. Stop avoiding me. Niinpä. Olisiko nyt tämä paikka tyhjätty? Meni muutama potionikin tässä lopussa. Oi saakeli! Jäbä löi oikeasti. Et osunut. Etkä vieläkään. Varmaan vituttaa olla noin huono. Nyt soota. Mitä? No! Your journey has been ended! Saakeli! Siis melkein saitu... Siis mä näpyttelin G:tä, mutta ilmeisesti mulla oli niin kovat kompot meneillänsä, jotta se ei... Se ei jostain syystä niin... Se ei jostain syystä tota niin... Niin. Mä pitäis saada niinku aina käppänä kerrallaansa kyllä hoidettua. Muuten tästä ei tule hevon helvettiäkään. Pitää päästä pois tästä tilanteesta. Oi. Okei. Sieltä se selväksi. Itse tässä on kyllä siistiä nämä kompat, että siis niinku, ihan jumalattoman hienoja. 59 kompo. Oliko täällä vielä jossain? Missä se on? I've been fighting since before you were born. Your spells glance off of me. I won't rest until you're dead. Oliko täällä vielä jossain? Why have you not run away? Intend to die, do you? Accio! An utterly pitiful display. Onhan täällä tätä porukkaa vielä. Tämä on jo vähän pahempi kaveri. Tää on niinku... Oho. Vitko ei osunut. Apua. Väärä. Oi. Tulee... Meinaa tulla patahan lujaa. No ne. Huu.
Kuoliko se? Ainakin se raha putos. Okei, missä viimeinen on? Viimeinen loseri. Ootko se siellä? Ei. Missä se on? You're so dead, bitch. What's that? Who's there? Saatana goblinos! Woo! Kunari. That was quite something. Now to Freon's carts. Okei. Okay. Sitten ne jonkun kärryt. Tuo taisteluhomma on kyllä, täytyy sanoa, tehty niinku tosi hienoksi. Your gear slots are full. Okei. Mitähän gearia se tos tullu? Tosta jotain kolektia. Your gear slots are full. Okei, pitää katsoa nyt mikä... Onko mulla niinku inventoris gearit täynnä vai quest item notes, resources? Miksi se sanoo, että gear slotti on fullina? Ei. Gear 20/20. Siis joo, mulla on niinku gearia liikaa. Mitähän mä pystyisin, kuinka mä pystyisin nyt sitten, jos laittais ton tosta. Sitten pystynkö mä täältä, C:llä destroyaamahan. Okei. Heitetään vaikka noin pois. Nyt pitäisi olla, mun olisi kannattanut noin myydä, mutta ei tässä tilanteessa nyt lähetä mitään myymään. House Emblem Scarf. Ja sitten tossa on jotain. Elf Made Ivory Gloves. Okei, katsotaanpas. Black Fingered Gloves on paljon paremmat kuin mitä on tota niin noi... Joo. Laitetaan mieluummin ne. Gloves and Robes. Mulla ei vissiin parempaa oo kuin toi... Legendary. No toi on itse asiassa parempi toi kuin toi Legendary homma. Ja toikin on vissiin parempi. No ne, tuli siinä vähän gearia päivitettyä samalla kertaa. Okei, sitten mun tässä löytää ne... Yhden Hermannin kärryt. Mitäs täällä näkyy tällaisena jännänä? Pitäis varmaan jotenkin saada toi... Toi niinku tosta, mutta mä epäilen, että mä en sitä aivan vielä ainakaan saa. Onks tuolla ton jäpän kärryt? On, on noin. Quite an enchantment. The cards are returning to all. Gear slots are full, elikkä me joudun vieläkin jotakin destroyaamaan sitten. No mitähän mä destroyaisin? Varmaan täältä... Tuon ehkä. Tuskin tosta edes saa rahaa. Green Striped Gloves. Aina kärrykkö lähti nyt itsellänsä sit vetämään sen. No, jos se menee sinne, niin antaa niitä mennä. Sieltä tuli 45 kurkaa. Onkos täällä muuta? Mitä nää on? Levioso. Incendio. Accio. Levioso. Accio. Incendio. Mä varmaan noille pysty tekemään niinku mitään. Okei, mut ne kärryt. Minkähän ne nyt lähti? Sitten tos on, toi on... okei. Kai mä vaan meen täältä nyt sitten veke. Kai mä tänne nyt jää sen kummemmin painimaan enää. Täälläkin on joku. Revelio.
Fuck you, Susi boys! Oi, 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 oi! Nyt on kyllä meinaa olla susipoika lähellä. Ei kuitenkaan niin lähellä. Nyt ollaan liika lähellä! Wow! Jumalauta, nyt on täällä paljon! Terve! Mitä vittua, mistä te tänne tulitte? Juokse! Vittu, niitä on varmaan tuhat tuos! Vittu, ne tulee lujaa perästä. Vai jäikö ne? Jäikö? Tuu tänne nyt vaan! Sinä kans sieltä! Oliko muita? Oliko niitä vielä? Hoidinko mä kaikki? Vittu, meinas tulla vähän paniikki, että mitä vittua mä nyt teen? Siinä lähtiessään pojat pisti turkiksensa komeasti rullalle. Mikä tää kohta niinku on? No niin, nyt täällä voi nuokieläimet liikkua vapaasti, ei tarvitse pelätä. Pelätä mitään. Siitä vähän muutama moonstone ja... Sitten lähdetään menemään. Koko yön täällä tapellut, tulee jo päivä. Tää peli paranee joka vitun kerta, kun tätä vaan pelaa. Siis ei ole... Ihan sairaan hyvä peli. Oh! Cursed fiends. No niin, eikö sitä purannut mitään? Olipa tylsää. Olipa tylsää. Täälläkö ne kärryt nyt menee? Ei, kun mitään. No täällä on ainakin joku kärry. Niin oliks tää sen paikka tämä? Ja sit se on mennyt sen rannalle vai ruikuttamaan. Oo. Jossain, missä? Mitä? Kuka? Revelia. Mikäs paikka tuolla? Siellä on kans tommonen joku... Joku ruin. That curiosity young people tend to nurture. En jaksa ruveta tappelemaan. Mä meen tota tehtävää nyt eteenpäin. Täytyy sanoa, että nyt oli niinku sidequestin tehtävä niinku semmonen makee. Siis tykkäsin tosi lujaa tästä tehtävästä. Tää oli oikeesti hieno. Ei ollut semmonen mitä tota niin... Niin. Oli... On ollut moni muu tehtävä. Tää oli oikeesti saatanan siisti tehtävä. On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good and wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. What a nice idea, Arn. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Oh, nee. Kiva. All the best to you. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares. Joo, ne on jo.
kuule siellä paikan päällä ne sun kartit. Mut joo, se Velio. Mitä mä meinasin, niin ihan oli se tossa. Mä ajattelin, että onko se tässä vai ei. Löysin tommosen. Ja sitten tänne. Tuollakin on joku sidequest tuolla. They must have come this way. Think. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip about your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Nyt kuule tulee sauvasta. Target practice. Ready to scurry back to Hogwarts? Oliko yhtään mitään vaikeampia? Mikäs tämä pellepoika? Mien nyt kuule siitä. Made a great mistake. Joo. Oliko muita? Revelio. What on earth just happened? I've never been accosted in such a joka paikassa tämmösiä reikiä. So close to Hogwarts. Täällä joka paikassa tämmösiä reikiä, mutta tota niin, mitä niiden reikien kanssa? Mitä niiden kanssa voi tehdä? Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Yeah. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin the very same, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Okay. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallow sweet is an important component in getting the trials to work. Mallow sweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Okay. I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. Tämä vai? This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Mallow sweet. Notice the vines mallow on these pillars here, as well as a stone swirl on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swirl. And we'll see what happens. Ai tähän vai? Justiin kun mä kysyin tätä, että mitä näille pystyy tekemään.
What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio! Lumos. Revelio. Mitähän nää nyt sitten on nää? Accio! Lumos. Levioso. Incendio! Nämä näin. Tähän mun pitää... Onks mulla jotain sellaisia taikoja, missä voisi olla jotain järkeä? Mulla on tuo korjaustaika. Ei mulla oikein oo mitään semmosia niinkun... Levioso! Repairo! Ei, toikaan ei toimi. These pillars are pyres, and pyres are meant to be lit. Joo, mä tiedän. Accio! Ei ne oikein niinku toimi. Accio! Levioso! Accio! Incendio! Pitääkö mulla olla joku... Revelio. Mä en oikein nyt tiedä... Mitä mä pystyisin näille tekemään? You got the mallow suite to work. Now what to do about these pyres? No, sitä samaa mä mietin, että mitä mä voin niille tehdä. Kun mulla ei taida oikein olla mitään sellaisia... Pitääkö tässä olla joku sellainen taika, mitä mulla ei vielä ole, vai... Mulla on toi näkymättömyys, mutta se tuskin auttaa mitään tässä kohtaa. Ei. Luulis, että tällä leviosalla niitä voisi nostaa tai jotain muuta. Tai sitten akkiolla, mutta ei voi. Hei, hetkinen. Leviosa, incendio. Miksi toi näkyy tossa tollain? Perhaps a spell might help us here. No varmasti joo. Mutta mikä spell? Mullins beard. The flames make the pyre sink. Mä laitoin siihen jo kerran tuon, mutta the fuck? Curious. The pyres are back where they started. Onko tässä joku nyt joku... Niin, tää on taas tämmönen kohta, että näköjään sä ei saa käyttää tuota zoomaustähtäystä ollenkaan, se ei muuten toimi. No, okei. Okay. Wow. Okei, ja täällähän onkin sitten Merli. What a day. I can hardly believe it. Speak to Nora Treadwell. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Niipa. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow suite, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Hogsmeade is the salo meat. Need the salo's meal. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Okei. Mehän voidaan ratkoa nyt sit saman tien se yksi toinenkin. Ai, se keräs kamppeensa ja lähti. Menipä hienosti.
Your gears. Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. Grace Pinch Smeedy. Sillä olisi joku side quest tai jotain semmoista. Mutta nyt meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tämän päivän jakson tätä. Tää peli vaan paranee ja paranee koko ajan. Tästä tulee koko ajan enemmän ja enemmän mielenkiintoisempia. Sillä lailla, joten huomenna jatkuu. Muistakaa peukuttaa sekä tilata kanava ja näin poispäin. Moikkelis, moi. Not sure how I'd fare in a little place like this.